vaihtopetsejä. Todella paljon, todella paljon. Niitä on 42. Elikkä paljon vaihtopetsejä. Ja meillä on 356. Elikkä paljon. Siis meillä on 356 petsiä, mutta kun 42 menee vaihtoon. Oikeastaan meillä on kyllä enemmän, mutta... Ei me nyt vaan muisteta paljon noin, mutta se varmaan lukee tuolla DC:ssä, että kuinka paljon meillä on petsiä. Ja tässä puhuu... No ei haittaa. LPS Candy ja sitten... Tai LPS Candy 99. Ja LPS Karkki. Karkki LPS oikeastaan. Ei. Mutta... Ensimmäinen tuleekin... Odotapas. Otetaan vaikka tämä. Seuraava tässä ei muuten saa paussille. Elikkä minä. Tosi hyvä kuuntelen. Tuolla LPS. Valkoinen ihan annokka. Todella ja reikämuutos. Se on hyvänä kuuntelen. Seuraava voikin tulla. Tämä istuva kissa. Täällä on reikä ja LPS lukee tuolla. Ja aika hyvä kummallinen vähän tummentunut takaa, mutta ei sen kummampaa. Ja LPS lukee. Sitten tulee todella hyvä. Petsi. Tämmönen reikä. Ja tätä me ei välttämättä vaiheta edes. Mutta tuohon tarvitsisi niinku jotain aika hyvää petsiä. Kollie, mäyris, seisovakissa, niinku tommosia. Ja niin spanielia ja miten ne onkaan ne. Okei, seuraava tulee. Tosi hyvän kuntoinen tossa. Ei lue LPS:ään liian vanha. Ja seuraava. Sitten tämmönen petsi. Tossa on tommonen viiru, mutta sitä ei saa poistaa. Sitä haittaa, jotka haluaa vaihtaa tän. Sitten täällä on magneettia. Tosi hyvä kuntoinen. Ehkä vähän tummentunut, mutta ne saa tietenkin pois pesussa. Sitten minä. Sipy on minä. Tuo reikä. Eikö tässä lue? Ei kun lukee. Tossa. Tää on tosi pullee. Ei sit millään pahalla kuitenkaan, mutta hyvä kuntoinen. Sitten tämmönen villakoira. Tää on tosi kiva. Täällä on reikä ja sitten täällä on LPS ja tosi hyvä kuntoinen. Tosi hyvä kuntoinen ja tietenkin joo. Ja pesussa saa kaikki jutut pois. Nyt tulee vähän vanhempi, mutta silti tosi hyvä. Eikä tämmönen. Täällä on jotenkin pää mennyt tälleen lyttyyn. Me ei tiedetä miten. Hei, ja jos sitä koittaa vetää pois, tämmönen erikki. Tähän ei tarvitse kauhean hyvää, mutta aika hyvän kuitenkin. Aika likainen, mutta kaikki johon on vanha petsi, eli nyt noihin, mitkä on tähän mennessä mennyt, niin siihen me toivottaisiin niin kuin vanhaa petsiä. Että uusien petsiin voi asittaa aina uutta petsiä, kun meillä on enemmän näitä tulee, sit kun nämä, mitkä ei ole muokattu, niin sit niiden jälkeen tulee muokattu. Hei, muuta yksi juttu. Tärkeä juttu. Molemmat nämä on vaihtoja. Et noit voi vaihtaa. Niin joo, molemmat on siis hyväkuntoisia. Sitten tämmönen popo. Ja täällä on tossa sydämiä ja sitten täällä on reikä. Yksi juttu. Tää on jogurttipetsotti, koska isi tippui tuohon jogurttiin ja sitten se ei saanut sitä enää pois. Se kovettu 5 välissä. Ja nyt me ei saada sitä, tai kyllä se jotenkin saa pois, mutta kuten näyttää kynsilakalta, nyt ei se ole. No niin, nyt taitaa tulla vielä pari ei muokattua. No, nämä molemmat. Niin. Tosi hyvä kuntoisia täällä on tuommoinen merkintä. Sitten tämmönen magneetti. Laitetaan nyt vaan muokattua kans. Tämmönen mustekkale ja reikä. Nää kaikki on hyvä kuntoisia, paitsi tässä on jotain muokattu. Otetaan vaikka tämä sitten sama aika. Tämä. Okei, täällä on sitten myös mitä mun kaverin muokkaamia. Ja tämmönen ton glitteri saa otettua pois. Niin kuin tostakin jääkarhusta. Sitten tästäkin saa otettua glitterin pois. Joo, ja tommonen lintu, tää on ihan hyvä. Uusi petsi ja tossa oli vanha petsi. Sitten tämmönen apina, tosta saa glitterin pois. Petsoppi tulee nyt. Tälle kuuluu pentu, joka tulee samassa pakkauksessa. Mutta tähän me sitten toivottaisiin ne molemmat 2 petsiä. Että kun yksi pikkupetsiä, niin. Että yksi pikkupetsi ja iso petsi, koska kumminkin ei se ole kauhean reilu, me annetaan niinku petsiä. Ja toi liikkuu niinku että ei se ole kauhean reilu, me annetaan 2 petsiä ja sä annat niinku 1. Tai sitten niinku 2 aika huonoa, tai sitten 1 tosi hyvä. Että ne on molemmat ne kriteerit. Ja sitten tämmönen apina. Ja hei, muutas tän suuhun saa, kun tällä on reikä tuolla. Sitten täällä on tämmönen. Oota, tää ei ole nyt. No,
Tommonen tappi. Sitten tämmönen pikkupetsi. Kaikissa ei ole. Sitten, ootapas, mä näytän Ai niin, eihän mulla Nyt tulee nää 4 näitä isoja petsiä. Nää on niinku tämmösiä tämmönen. Ja nyt tulee pikkupetsejä. Pikkupetsit on tossa ja sitten on tämmönen kania. Tämmöstä. Siis oli apina. Kirppu. Ja pupu. Ei No joku. Ja se mini-pandakarhu on. Pandakarhu. Tää siis se. Niitä Mä näytin sen jo. Eikö se sipi? Missä on kamera? Tyyppi ei löydä kameraa. Okei. Joo, sori, että nää meidän vähän sekoilut. Mutta toivottavasti haluatte vaihtaa, koska No niin, moikka! Oh no.